Jääkiekon SM-liigakausi 76-77. Päätoimiseksi valmentajaksi ryhtynyt Kalevi Numminen johdattaa Tapparan yhteen liigahistorian ylivoimaisimpaan mestaruuteen. Nuoren SM-liigan toinen kausi oli muodoltaan ensimmäisen kaltainen. 10 joukkuetta, nelinkertainen sarja eli 36 ottelua ja päätteeksi 4 parasta playoffeihin ja 2 viimeistä karsintoihin. Jääkiekkovalmennus ottaa askeleita kohti ammattimaisuutta, mutta vielä ollaan kaukana aidosta ammattilaissarjasta. Nähdäkseni siitä on niin selvät edut, että nyt pystyy keskittymään pelkästään niin tälle jääkiekkotyölle. Aikaisemmin on homma tullut hoidettua niin ototehtävänä ja silloin se on käynyt niin vuosien mittaan erittäin raskaaksi. Jääkiekko oli vielä hyvin päävalmentaja keskeistä, autoritääristä. Kalevi Numminen oli käynyt ammentamassa lajitietämystä ulkomailta ja istutti uusia teesejä suomalaiseen liigakiekkoon. Munkin muistikuvan mukaan me oltiin todella ylivoimaisia silloin, varsinkin playoffeissa. Siis. Ekana tuli paikallisvastustaja KV siinä vastaan ja mitenhän se tehtiin pitkälle yli 20 maalia kolmessa pelissä. Ja sitten tuli finaalissa tuli Tepsi ja oliko se 9-1 se viimeinen peli, että se oli niin kuin ihan... Olisiko sanoa näytöstyyliin meni ne playerit, että siinä oli varmaan sitten se, että siinä oli Jarkon Maraa ja Lehtosen Akua ja Porvari Jukkaa ja tämä meidän ikäluokka niin kun oli justiin silloin niin kun parhaimmillaan ja koko joukkue oli niin kun ikärakenne oli ehkä paras silloin ja silloin se kulminoitu siihen sitten. Se oli suvereeni esitys silloin. No en mä 70-luvulla Kallun aikaa, niin ei siinä niin kuin paljon kyllä haastettu. Että silloin mentiin niin kuin sanottiin ja Ranen aikana se pikkusen muutti. Ranehän oli enemmän tämmöinen niin kuin mukaanottava valmentaja ja se keskusteluyhteys oli vähän parempi. Oman SM-liigauransa vuonna 1981 aloittanut Raimo Summanen osaa niputtaa hyvin tuon ajan jääkiekon pääpiirteitä. 36 ottelua, torstai-sunnuntai-pelipäivät. Niin se raami tekee tuosta niin kuin mielenkiintoisen ja silloin kun mennään siihen peliin ja millaiset pelaajat, millaisilla pelaajilla voitit ja miten paljon piti olla niin sanottuja avainpelaajia, niin se oli paljon pienemmissä määrin kuin nykyään. Silloin oli ympäri Suomea niin parivaljakkoajattelu. Nyt tässä on ketju tai viisikko tai joukko ja silloin oli, että oli parivaljakot. Ja sitten siinä lisäksi niin yleensä oli joukkoissa yksi pakki, joka oli siinä niin sanotussa kolmiossa. Ja roolijako hyvin selvä. Pakki puolustaa, antaa kiekon sentterille. Sentteri kulettaa tosi paljon, on kiekossa kauan aikaa. Sitten laituri viihdettää siellä, missä sattuu hakemaan vapaita paikkaa. Ja ainut tehtävä on niin kuin, yrittää tökätä maali sitten. Aika monessa joukkueessa oli tälleen. Vuosikymmenen viimeiset vuodet olivat Tapparan ja Ässien näytöstä. Tämän ajan supertähdet kantoivat reppuselässään koko joukkuetta. Ässien veli-Pekka Ketola vastaan Tapparan räiskyvä ja taiturimainen Martti Jarkko, Pertti Koivulahti ja puolustuksen iso nimi Pekka Marjamäki. Ässillä oli hyökkäyksessä myös toinen kovan luokan ase. Raivoisa maalintekijä Arto Javanainen ja juonikas Kari Makkonen. Kun puolustuksessa alimpana miehenä häiri vielä Pekka Rautakallio, oli Ässillä kasassa hirmuinen nippu. Vastakkaan asettelu oli mielenkiintoinen myös maalin suulla. Ässien Antero Kivelä vastaan Tapparan Antti Leppänen. No kyllä niin kuin ekana tulee Javanainen mieleen, että kyllä hänellä sellainen laukaus oli. Että, ja sitten samaan kastiin on nostettava Vellu. Vellu pystyi tekemään itse sitten maaleja, mutta Vellu järjesti sitten Javalle semmoisia paikkoja. Ja Javalla oli loistava laukaus. Että niin, siinä oli kyllä kaksi semmoista parivalkkoja. Ja sitten vielä, sekin on sanottava, että kun Porissa heillä oli omat säännötkin, että siellä pelattiin vähän ässien säännöillä sit Porissa sitä kiekkoa, niin siinä oli kaksi sellaista, jotka ei niinku kilpailuun niihin ruutuihin löytynyt oikein. Vellu laitahyökkäjinä ja sitten Ruki Rautakallio pakkina, siellä oli Javanaista, Makkosta ja Nikanderia, niin nehän yksistään kaato meidät silloin 7-8 vuonna. Että kaksi muuta Ässien kenttää, niin hävisi oman pelinsä, mutta Vellu voitti niin ylivoimasti, eikä saatu kiinni millään siinä vuonna. Ihan ylivoimainen. Tappara oli sitä luokkaa, että ei kukaan uskonut, että me oltaisiin voitu Tapparaa niin voittaa. Pidettiin, niin kuin, että tämä on nyt selvä asia, että tämä on niin läpihuutojuttu, mutta se ei sitä ollut.
aloitti meille sillä tavalla uuden aikakauden, että meillä oli aika hyvä joukkue siitä eteenpäin taas jonkin aikaa. Ensimmäisenä suomalaisena Pohjois-Amerikan ammattilaiskaukaloihin lähtenyt Ketola oli paluukaudellaan SM-mestaruuden kulmakivi. Pudotuspeleissä Ketola tehtaali 10 ottelussa 20 pistettä, mikä oli pitkään liigan ennätys. Sitten on iso musta veli-Pekka Ketola, niin anna Vellulle kiekko ja säkin katsot mitä hän tekee, niin jotain tapahtuu aina. Kyllä Vellu saattoi pyörittää se koko viisääjää ja sitten syöttää sinne maalikulmaan, kun siellä on Java tai Mako Lapa jäässä niin, ja maali. Vellun merkitys kiekollisessa pelaamisessa, niin aika lyhyellä mailalla kun mies pelaa, iso mies, fyysisesti kovassa kunnossa, niin oli vaikea saada kiekkoa pois. Hän oli niin kuin tavallaan sen pelin sielu. Meikäläisen rooli oli vähän niin kuin tämmöinen niin sanottu takamies. Eli nousin mielelläni sinne hyökkäyksiin mukaan, kuljetin sitä kiekkoa ja hain syötöllä niitä linjoja, kaveri pääsee eteenpäin. Viivassa kun sai kiekko, niin pystyi ampumaan ja tekee maali. Voittaakseen Tapparan silloin 7-8 ei ollut mitään, että pitää toi ja toi kenttä pelata pois tai jotain vastaavaa. Oli se mikä hyökkääjä tahansa, niin mä halusin aina voittaa sen hyökkääjän. Se ei pääse ohi, mä riistän kiekon ja kun mulla on kiekko, niin mä pystyn ohittamaan hänet. Puhutaan paljon porilaisesta luonteesta, mutta tämä on yksi sellainen tekijä, mikä on porilaisessa luonteessa oli ainakin siihen aikaan, niin ei me hyväksytty sitä, että sä hävit jonkun tilanteen. Se ei vaan niin sovi. Me aina ajateltiin, että me voitetaan se tilanne, kun se eteen tulee. Se oli niin kuin luontaista. Ja nämä tulee kaikki siellä katupeleissä. Niistä pikkupoikana, kun ollaan pelattu jäätyneillä kadulla tossulätkää, niin sieltä se syntyy se asenne ja tekeminen. Pelluhan on hirveän kilpailullinen. Silloin kun tullaan tämmöiseen tilanteeseen, on ihan oikeasti kaikki pelissä. Silloin korostuu halun tahtopuolen kautta, koska se taito on olemassa, niin se menee jo sille tasolle, että esimerkiksi ei kukaan saanut Vellu kiekkoa pois. Tai jos Vellu oli kiekko, niin hakeudu vapaaseen tilaan, niin todennäköisesti saa kiekko takaisin. Ei kukaan saanut hänet sitä kiekkoa pois. Se on niin kuin kuvaa sitä hänen niin kuin kovaa tahtoa ja taitoa niin kuin samanaikaisesti. Tämä ratkaiseva peli, missä Vellu oli niin kuin jokaiseen maaliin sormensa pelissä, niin se niin kuin kertoo hyvin paljon just siitä tehokkuudesta. Koko matka sinne mestaruuteen, sehän nyt on suuri osoitus yhteisöllisyydestä, koska jääkiekkopeliä ei voi voittaa 1-2-5 pelaajaa, vaan siellä tarvitaan se yhteisöllisyys ja tehdään se juttu niin kuin tavallaan niin kuin yhdessä. Ja ikään kuin mikään muu ei olisi mitään. Kumminkin sen verran kova juttu, että siihen menee ainakin viikko, kun sitä sulatellaan. Siinä vasti tulee se oikea se merkityksellisyys. Se on niin hieno tunne ja vapauttava ja rentouttava juttu, että me teimme sen. Me olemme Suomen mestareita. Keväällä 79 Kalevi Numminen valmensi Tapparaa viimeistä vuottaan ennen lyhyttä paluutaan 90-luvun alussa. Lievän alkuharhailun jälkeen Kallu johdatti joukkonsa runkosarja kakkoseksi 5 pistettä Ässien perässä ja 5 pistettä TPS:n edellä. Finaalissa vastakkain olivat jälleen Ässät ja Tappara. Kotietu oli porilaisilla. Tappara aloitti sarjan vahvasti ja voitti ensimmäisen ottelun Porissa 6-3. Tapparan tahdissa jatkettiin Tamperellakin Jukka Porvarin iskeessä jatkoajalla Tapparalle voittomaalin 4-3. Kolmannessa ottelussa Ässät taisteli ja kaatoi Tapparan maaleen 5-3 ja siirsi ratkaisua. Samoin kävi neljännessä ottelussa. Mestaruutta lähdettiin siis hakemaan 5. ottelusta. Maaleja tehtiin harvaan ja tasaiseen tahtiin 2 erää, jonka jälkeen toiselle erätauolle lähdettiin lukemissa 2-2. Kolmannessa erässä kentälle saapui vahvasti latautunut ja kovakuntoinen Tappara, joka iski 3 maalia ja jätti Ässät nollille. 5. ottelu Tapparalle 5-2 ja toinen mestaruus liigan 4-vuotisen Taipaleen aikana. Koko pudotuspelien pistekuningas oli Pertti Koivulahti. Fokus ei yksinkertaisesti riittänyt enää. Sanoisin näin niin kuin porilaisittain sanotaan, että oli vatta vähän täynnä. Siitä ei tahtonut oikein millään selvitä. Jos mestaruudesta meni viikko, niin hopeasta meni 2 viikkoa. Se niin kuin tavallaan huuhtoo pois se edellisenkin mestaruuden, joka oli niin makoisa ja hyvä. Tämä jollakin tavalla niin se huuhteli vähän niin sillä tavalla sitä menneisyyttäkin, että eihän tämä nyt näin pitänyt käydä.